Tervehdysjohtaja, asiakaspalvelun ammattilainen. Mun nimi on Tomi Korpeus, mä Provadista. Puhutaanpa tänään asiakaskeskeisen organisaation puitteissa vähän prosessien automatisoinnista. Mistä johtuu, jos palvelun saaminen on hidasta tai se tökkii? Se johtuu itse asiassa siitä, että sillä palvelun tarjoajalla on työt tekemättä sen yksittäisen palveluprosessin ympärillä. Mitä sitten seuraa siitä, kun nämä Palvelun prosessi itse asiassa on rikki. Niin siitä seuraa aika suoraan se, että asiakkaan lojaliteetti meitä kohtaan pienenee. Itse asiassa siitä on tutkimuskin tehty, että 90 on vaihtanut palvelun tarjoajaa, kun on saanut huonoa asiakaspalvelua. Ja toisaalta vielä sitten palvelun tuottaminen on kallista, koska se on hyvin manuaalista ja työkeskeistä. No miten me sitten taklataan huono palvelu? ja miten me parannetaan niitä prosesseja. Yleensä se lähtee siitä, että tutkitaan sitä asiakkaan kulkemaa palvelupolkua ja siihen liittyviä kohtaamispisteitä. Sieltä löydetään sitten kaksi tärkeää asiaa, eli käytännöllisesti katsottuna ne alhaalla roikkuvat omenat, jotka on yleensä niitä helposti korjattavia kohtia, ja sitten yleensä niitä evoluution tuloksena syntyneitä vaikeita prosesseja, jotka ovat kovin manuaalisia. Näiden manuaalisten prosessien korjaamiseen liittyy paljon hyvää. Ensinnäkin saavutetaan paljon heti kustannussäästöjä. Sivutuotteena syntyy tyytyväisempiä asiakkaita ja heille on helpompi tarjota lisäpalveluja. Ja tästä syntyy semmoinen positiivinen kierre, josta kannattaa aloittaa.